Yes, ensimmäinen kappale on uusi kappale ja sen nimi on Rock'n'Roll on taikatemppu.
paljon, rakkaat ihmiset. Se oli nimeltänsä Tanssia tyttö. Sekin on suhteellisen tuore kappale. Seuraavaksi siirrytään popmusiikin ihmeelliseen maailmaan.
Jos ihmettelette mun kosmeettista valintaani tälle keikalle, niin se johtuu puhtaasti siitä, että mun selkä on aivan tuhannen paskana. Mutta kyllä tää vissiin näyttää menevän ihan hyvin. Pari tuntia sitten ei päässyt enää ihan niin kuin lattialta ylös, kun sinne vajosi. Mutta lääkkeet tekevät ihmeitä. Toivottavasti toi reaktio ei liittynyt niin kuin mihin. Joo, jep. Sama teema jatkuu, eli vitullinen apinointi. Kaikki pystyy laulamaan mukana ekan kierron jälkeen. Rai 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 everybody! Biisi on erittäin uusi. Ehkä viikon vanha. Sillä on painava viesti. Se käsittelee kiusaamista ja seksuaalista väkivaltaa.
sähköhympussit, ne puhuu rakkauden kieltä. Sun sillä poltettiin sun puolesta, sun tahtoa ja helvetin uudella. Vitun awkward. Viritystauko. We'll be right back.
seuraavaksi ehkä saattaa olla lievää plagiointia tässä kappaleessa, mutta muuten kyllä ehdottomasti meidän omin, meitä eniten kuvaava kappale. Nimittäin tässä ei ole mitään vitun järkeä. We'll be right back.
Kiitos paljon. Tän biisin te tiedätte. Meillä on vielä yksi kappale jäljellä. Meillä ei ole enää yhtään kappaletta jäljellä, mutta kansi tulee ensi keikalle, koska me vedetään se siellä ja se on vitun hyvä biisi, se on uusi biisi. Patrik Laifelin, Tatu Tikka ja minä olen Milo Mäkelä. Kiitos paljon. Ihanaa illan jatkoa kaikille.